Ootko sä vaarassa? Ei. Atte Brandt. Artsi. Lukkari. No viime kesänä tuli ainakin yksi hutilyötä viimeisenä, että niitä ei tarvis kyllä tulla. Jaa, eipä niitä ole kyllä tullut kuunneltua, niin eipä jäänyt mieleen. Kettu se Aku. Vartaman Patrik. Nyrkkiilma. Jotain raskaamman puolestahan se on yleensä. Olet ihana. Olet idiootti. Tällä hetkellä ei yhtään. Perhettä ja kesää. Epärehellisyyttä. Elämä on ihanaa. Mökötän rajusti. Tyynyjä sohvalla. Rahaa säästötilille. Siili. Suklaasyönti. Mistä se edes lähti? Sun muokosta. Tai sit siitä, kun sä haet sitä näppeä. Sehän tuli sen jälkeen, kun se oli se Myllyniemi teki sen hirveen kutsuhuudon ja sit se jotenkin siihen liittyy. En mä muista ihan tarkalleen, että miten se on. Se oli ihan hirveen. No niin, se oli siinä.